Morjesta, Tommi. Moro. Onnittelut tasurista. Ja oliko jotenkin erilainen lähtökohdat tähän toiseen derbyyn kuin ensimmäisessä huhtikuussa? Molempiin hemmetin hyvä lataus. Ehkä niinku molemmissa pelissä huomasi, niin on semmoista, ei nyt ylilatausta, mutta semmoista, niin kuin, että huomaa, että jätkät on todella latautuneita. Mielestäni päästiin alusta ihan hyvin mukaan ja saatiin luotu paikkoja. Toka puolella nämä pelit sitten, niin kuin näette, niin se rupeaa aaltoilleen päästä päähän ja molemmat haluaa voittaa, niin tällaisia tulee. Mielestäni meillä on upea juttu siinä, että pidetään kiinni, että täällä me ei suostuta häviämään. Se on oikein. Ja sitten tuli takaisku maali toisen puolen alkuun. Miten keräsitte siitä ittenne ja saitte tehtyä vielä maalit? No siitä vaan semmoinen raivo kipinällä. Pakko lähteä liikkeelle ja hienoa nyt, että saatiin se, tai sai itsekin se osumaan siihen, niin aika mahtavaa paikkaa. Noiden fanien eteen on aika upeat lähteä tuulettaan. Joo, näkyi vähän tossa kun kuvasi, että oli yllättynyt ilme, että se meni maaliin. Kerrotko vähän siitä maalista, miltä se tuntui? No en, mä katsoin siitä, se pallo tulee siitä linjaa pitkin ja tällä kertaa mä päätin, että mä keskityn vaan siihen, että mä saan puhtaan osumaan siihen palloon. Monesti on mennyt siihen sutassu johonkin suuntaan. Nyt sit katsoo vaan, että keskittyy, että saa hyvä osumaan. Ja sit ei aluksi mun katso se pallo hetkeksi aikaa silmissä, että mihin se meni ja sit huomasin, että verkossa helähti. Niin sit pääsi riemun valloille. No niin, ei mitään. Nätti maali, onnittelut tasurimaalista. Kiitos. Tsemppiä seuraava peli. Thanks.